Pumppu on purettu ja löydökset oli ehkä hiukan yllättäviä. Täällä on takalaakeri on pettänyt kokonaisuudessaan. Täällä oli vielä neulat jäljellä, mutta häkki oli kokonaan kadonnut. Ja täällä taka-akselissa onkin sitten aika pahat. Tää on mennyt tää laakeripinta ihan ruvelle, eli sitä ei pysty enää käyttämään. Se mikä on harmillista on, että meillä on niin kun tää metalli kulkenut täällä eri puolilla, naarmuttanut nämä keinun pohjat, sylinterin pohjat ja sylinterin poraukset. Männät on ihan litistynyt, nämä on niin kuin jo vaihtorajan alla. Tosi pienestä jutusta iso vahinko. Nyt sitten se mikä tässä on merkittävää on se, että nämä laakerit mitä täällä on käytetty, niin ei ole alkuperäiset, vaan toi on tuommoinen tarvikelaakeri, ja se on myös se syy miksi se on hajonnut, eli nämä kaksiriviset ei kestä. Täällä näkyy ton verran löytyi rullia vielä tuolta pumpun sisältä, eli huonomminkin olisi voinut käydä. Sama juttu etupumpussa, täällä on kanssa tämä metalli päässyt naarmuttaa joka paikana käytännössä. Pieni säästö, iso tuho. Oletettavasti tässä vielä joutuu testipenkissä sitten jossain määrin työskentelee ton säätöpuolen kanssa, mutta katsotaan sitä, päästään sinne asti. Katsotaan sitten millainen ero on alkuperäisellä ja tarvikelaakerilla. Eli alkuperäinen on tämmönen yksirivinen ja toi tarvikelaakeri on tämmönen kaksirivinen. Ne ei jostain syystä kestä.